Osaamispolku 2030 on SDP:n näkemys siitä, mihin suuntaan Suomessa tulisi edetä. Tarvitaan koulutuksen ja tutkimuksen kunnianpalautus. Jonkinlainen paluu tällaiseksi sivistys- ja koulutusradikaaliksi yhteiskunnaksi myös investoinneissa. Tämä on tärkeää sen takia, että monet signaalit on huolestuttavia. Noin joka kuudes meidän nuorista jää pelkän peruskoulun varaan ja sillä koulutuksella ei työllisty. Yleisesti meidän osaamistaso laskee ja samalla kun kilpailijamaat on satsanneet tutkimukseen, kehitykseen, uusiin innovaatioihin, niin me ollaan leikattu. Siksi tarvitaan osaamispolku 2030. Me uskotaan, että Suomen menestys ja globaali asema perustuu tutkimukseen, koulutukseen, sivistykseen ja uusiin innovaatioihin. Eikä kukaan muuten ole esittänyt mitään vaihtoehtoista strategiaa tälle. Suomen polku on tasa-arvoisen koulutuksen ja jatkuvasti uutta luovan tutkimus- ja kehitystoiminnan hieno liitto. Käytännössä osaamispolku 2030 edellyttää pitkäjänteistä työtä ja satsauksia, jotka ulottuu varhaiskasvatuksesta kaikkien aikuisten mahdollisuuksiin kouluttautua ja pysyä mukana tässä jatkuvasti muuttuvassa maailmassa. Osaamispolku myös varmistaa Suomen aseman johtavana koulutusmaana, joka ruokkii sit samalla yritysten halua ja uskallusta kehittää ja luoda uutta. Siis siksi osaamispolku 2030, koska koulutus nyt on vain tehokkain tapa muuttaa maailmaa.